Noniin. Hyvä katsoja, saanko esitellä vajaan 39 vuoden odotuksen jälkeen minä, Meihemi, pääsen vihdoin ajamaan vuoden 2018 Skoda Octavia VRS eli Victory Racing Sport 4-veto diesel Challenge-paketilla ja Rally Green Metallic värillä. Ja tämä tässä on muuten yhden teistä, eli katsojan minulle todella ystävällisesti lainaama ajoneuvoyksilö. Kiitos taas, että lainasit minulle nöyrälle autoharrastajalle oman silmäteräsi lainaan jälleen kerran. Eli tällainen tällä kertaa. Katsotaan mitä tästä tulee. Otetaan täältä vaan sitten avain, jota ei oikeastihan tätä ei tarvitse, vaan tämä laitetaan vaan tänne jonnekin keski-Sloiberi-konsoliin. Ja täällä on tämmönen Start Engine, pistetään täältä nyt Start Engine, eli engine meni nyt päälle. Täällä on siis 32 astetta lämmintä tai jotain ihan valtavaa. Siis mitä cyberpunkia tämä on? Jotain Blade Runneria, jotain Judge Dreddia, Aliensi, se mikä APC. Ja sitten se kysymys, että kuinka paljon tästä autosta on niin kuin Audia täällä piilossa teknisesti alustaa, mitä ikinä, niin ei edes yrittänyt peitellä, että tässä on Audin osia. Ei se on niin kuin, se kuinka paljon tässä on Audia, niin mä en suoraan sanoen tiedä. Onhan sitä aika paljon. Nyt on kyllä hohojaa, mun on pakko sanoa, että mä oon oottanut tätä hetken aikaa. Suoraan sanoen mua jännittää tällä hetkellä. Uskallanko mä painaa vielä kaasua? Ei, tässä tulee mutka, mä en paina vielä. En juman kautta paina vielä. Ja sanottiin, että pidä nyt ratti suorassa sitten kun painat. Ja no okei, painetaan tässä kohtaa. Ei, tosta nyt. Ui mitä vittua! Ei saa! Mitä? Nyt mua hävis silmistä verenkierto. Mitä? Sanoinko mä joku voimasanan? En tiedä. Tää on siis hurjin puraisu, mitä mä olen koskaan auton ratissa kokenut. Myönnän sen tähän suoraan. Ja nyt jos mä sanon, että mä en enää koskaan tuu pääsemään 100 näin nopeasti kuin tämän auton ratissa, niin odotetaan 2 vuotta, niin sit tulee taas joku seuraava. Siis pitää olla päästään sekaisin, jos sulla on varaa tällaiseen ja sinä et tällaista osta. Minä sanon, ja siis pelkästään tän ulkonäön takia. Piste. Tää on mahtava. Vaikka sä käyttäisit 10 kertaa enemmän rahaa kuin mitä tää auto maksaa ja saat joku Bugatti Chironin, niin ihan nyt tässä viivalta kun lähdetään, niin tää vie. Ja kiitos tämän auton lainasta. Käykähän nappaamassa tämän auton. Mitä? En mä osaa puhua enää. Itse lähti nilluja. Joo, kiitos. Eli kiitos tämän auton lainasta. Käykähän nappaamassa tämän auton omistaja seurantaa tuolta noin. Pistän kaikki linkit tähän alapuolelle tuohon linkkiin. Ja vitsi, mulla ei niinku päässä liiku veri. Liikkuu vielä vähemmän päässä kuin aikaisemmin. Kiitos, se oli siinä. Moido!